Heippa! Eli sitten taas jatkuu. Mitä teet, kun oot oikein tosi kiukkunen? Mökötän. Ja jäädän aika lailla. En mä ikinä jaksa mitään muuta tehdäkään. Onko tunteillasi leikitty? Kyllä on. Paras piirre itsessäsi. Apua. No, niin kuin mä jotain tuossa sanonut, mutta jos mun pitää keksiä uusi, niin jos joku asia kiinnostaa mun tosi paljon, niin sit mä keskityn siihen asiaan niin kuin ihan kunnolla. Missä mä menen? Asia, josta pidät eniten ulkonäössäsi. Mä tykkään mun silmistä, kun on tämmöset jännää siniset. Oletko eläinrakas? Kyllä mä oon. Mä pelkään tiettyjä eläimiä, jotain isoja koiria esim. Mikä tekee Santerista niin ihanan? Jaha, niin moni asia. Se jaksaa kuunnella ja lohduttaa ja muutenkin osaa niinku ottaa mut huomioon ja en mä tiedä. Mä vaan tunnen oloni sen lähellä, niin sen lähellä. No joo, ihan sama. Joo, sen lähellä niinku itteni tärkeäksi ja mun olo on turvallinen. Lempiurheilu oli hyvä. Mä en oikeastaan tiedä, koska kaikki niinku menee aika lailla. Ei kaikki. On ihan jees. Elämäsi suurin saavutus kautta virhe. Varmaan virhe on ainakin se, että mä oon luottanut johonkin ihmiseen vähän liiankin helposti ja sit se on kääntynyt vähän huonosti. Ja suurin saavutus on se, että mä oon vielä tässä näinkin iloisena, vaikka mulla on tapahtunut vaikka ja mitä nyt tämän vuoden aikana. Tuohon mä vastaan, kun tuohon inside-juttu. Eka paras kaverisi. Kyllä se varmaan Gipsu on ollut. Mä oon kuitenkin tunnettu 13 vuotta. Syksy vai kevät? Miksi? Syksy. Ja varsinkin silloin, kun paistaa aurinko ja tuulee pikkasen, on ihan vähän lämmin. Ja siksi, koska niinku puissa on vielä niinku jotain värikkäät lehtiä toisin kuin keväällä. Lempisukulaisessa. Kaikki on aika lailla lemppareita. Et ei ole niinku semmoista sukulaista, jota mä niinku todellakin inhoisin. Mut tietenkin varmaan Susku sen takia, että me ollaan samanikäisiä ja me ollaan pienempänä oltu niin paljon niinku tavallaan niinku, miten mä sanon, niinku yhdessä ja sit jos me niinku ollaan jossain juhlissa, niin pystytään niinku puhumaan ihan mistä vaan ja niinku niin. Ja sit kun se on kuitenkin niin läheinen, niin sillä uskaltaa puhua kaikesta. Lumisade vai normisade? Lumisade, koska silloin ei kastu niinku silleen kauhean helposti, jos on varsinkin pakkasta. Lempielokuva. Mä katon tosi vähän elokuvia. Lempilastenohjelma. Mä en tiedä nykyajan lastenohjelmista yhtään mitään, niin mun on vähän vaikea tähän nyt sanoa yhtään mitään. Ja siinä ne nyt oli. Eli niitä kysymyksiä tuli tosi paljon. Ja mä vähän ihmettelin, miten niitä tulikin noin paljon, kun mä luulen, että sieltä tulisi vaan niinku tavallaan pari tai 3. Mutta niitä tulikin tosi paljon. Eli kiitos kaikille, jotka jakso kirjoittaa näitä kysymyksiä. Ja toivottavasti tämä lataus nyt niin onnistuu. Ja toivon todella. Ja tämä päivä jatkuu nyt sitten varmaan
kuvaamisella. Lähden varmaan ihan just ulos kuvailee ja niin. Eipä mulla nyt oikeastaan muuta, että postauksia tulee nyt viikonloppuna ja aika lailla varmaan ensi viikolla, kun ensi viikolla ei ole mitään kokeita. Joo, sellaista. Ja sitten kohta alkaa myös syysloma, niin jotenkin toista varmaan pari postausta. Ja ei mun oikeastaan mitään suunnitelmia ole, mutta kyllä mä aina jotain keksin. Heippa!